Arvoisa puhemies! Kyseessä on kansalaisaloite, jossa Suomen Nato-jäsenyydestä vaaditaan kansanäänestystä. Tämä aloitehan keräsi 3 päivässä sen vaaditut 50 000 allekirjoitusta ja kaiken kaikkiaan 76 000 henkilöä halusi, että suoritamme kansanäänestyksen Nato-jäsenyydestä. No, tänään kuulimme hyvin paljon keskustelua siitä, että tässä tilanteessa kansanäänestys ei ole kovin suotavaa ja perustelut olivat seuraavanlaisia. Yksi paljon käytetty peruste oli tänään siitä, että emme ehdi tätä käsittelemään riittävän hyvin, koska tämä Nato-jäsenyysasia, kuten tänään kuulimme, on menossa jo eteenpäin. Ja toinen iso perustelu oli se, että jos nyt tästä järjestettäisiin kansanäänestys, niin silloin Venäjä aloittaisi suuren hybridi- ja mielipidevaikuttamisen kaikille kansalaisille suunnattuna, jotta he eivät osaisi tehdä oikeaa johtopäätöstä tämän Nato-jäsenyyden hyödystä ja haitosta. Ja tämä perustelu on kuitenkin sen verran suuri, että haluan siihen muutaman sanan sanoa. Me ollaan tässä talossa pidetty tärkeänä näitä kansalaisaloitteita, että ne saisivat arvokkaan käsittelyn ja ne tulisi sitten myös punnita tarkasti. Mutta nyt kun tänään moni edustaja sanoi sen, että meidät on valittu tänne eduskuntaan edustamaan tätä kansalaista vaalien kautta, niin se pitäisi tässä tilanteessa riittää, kun huomioidaan tämä hybridivaikuttamisen mahdollisuus. Tosiaan se kuitenkin on se, että meidät on valittu jokainen tänne niillä mielipiteillä, mitä me olemme esittäneet ehdolle asettuessamme. Kuten tänään on käynyt ilmi, niin aika moni meistä on harkinnut uudella tavalla tätä kantamme muun muassa Nato-jäsenyyteen. Ja siinä mielessä kansalainen varmasti odottaa sitä, että tästä voisi heidänkin neuvoantava mielipide kysyä. Toinen asia on se hybridivaikuttaminen, niin onko se todellisuudessa niin suuri uhka, mitä on annettu ymmärtää. Nimittäin tuli mieleen itselleni se, että kun tämä koronapandemia alkoi, niin valtava disinformaation tulva täytti nettikeskustelut ja somealustat. Hyvin paljon jaettiin tietoa esimerkiksi rokotteen haitoista ja sen pelättiin aiheuttavan rokotepassiivisuutta. Kun katsoin verkosta tämän rokoteannosten määrän, niin tällä hetkellä ensimmäinen rokoteannos on annettu noin 4,5 miljoonalle suomalaisille henkilölle. 81,1% väestöstä on ottanut ensimmäisen rokotteen ja toisen rokotteen 77,7% väestöstä. Tämä siis sisältää kaikki Suomen kansalaiset. Jos tätä lukua tarkastellaan yli 18-vuotiaiden osalta, niin rokotekattavuus on reilusti yli 90% ensimmäisen rokotteen osalta ja aika lähellä sitä varmasti ollaan myös toisen rokotteen osalta. Tämä mielestäni todistaa sen, että ihmiset osaavat tehdä järkeviä päätöksiä riippumatta millaista tietoa ja vaikuttamista heille suunnataan eri kanavilta. Ja uskon, että kansalaiset on sen verran valvetuneita, että heitä eivät pysty harhaan johtamaan kovin helposti mitkään tiedon muruset, joita heille yritetään antaa. Ja siinä mielessä olisin suonut sen, että tälle kansalaisaloitteelle oltaisiin annettu mahdollisuus tulla käsitellyksi. Ja annettaisiin mahdollisuus myös siihen, että meillä olisi tämän kansan mielipide kysytty. Tämä ihan vain sen vuoksi, koska me emme tiedä, miten tässä lopputulemassa tulee käymään, niin sitten olisi ainakin kansan mandaatti tähänkin päätökseen tässä talossa olemassa aidosti. Arvoisa puhemies, me emme tiedä, mitä huominen tuo tullessaan, ja eikä meillä tarvitsekaan tietää. Uskon, että me voimme jättää tämän niin itsemme kuin tulevaisuutemme kaikkivaltian Jumalan käsiin ja luottaa siihen, että
on olemassa vielä taivaassa Herra, joka tästäkin kansasta huolen pitää.